Huomenta. Huomenta. Oletko nukkunut hyvin? Olen. Hyvä. Oletko käynyt jo aamupessulla? Yökö auttoi? No kiva. Sitten vaihdetaan pyjamaa pois ja laitetaan vaatteet päälle. Otetaan pyjaman paita pois. Puetaan vaatteet päälle. Avaa napit. Joo. Autanko? Vähän. Ojena sun käsi. Hyvä. Onko kipeä? Vähän. Ja sitten sinä voi jatkaa. Laitetaan sun paita. Ojena taas. Ja pystytkö sinä itse? Juu. Voitko vähän auttaa napittaa? Joo, toki autan. Sitten Nyt on hyvä. vetän tänne alas. Ja se on hyvä. Ja sitten vaihdetaan pyjaman housut pois. Varovaisesti, tää on sun rollaattori. Joo. Suorita selkä. Hyvä. Ja sitten mä otan vähän sun housut pois. Hyvä. Ja mä otan housut pois. Laitetaan uudet housut päälle. Ne on hyvät housut. Joo. Sitten laitetaan sun sukat saman tien. Hyvä. Laitetaan kengät päälle. Pystytkö laittaa itse? Vähän tarvii apua, kantapää on tiukka. Joo. Autetaan. Juu. Hyvä. No niin, sitten nouse ylös taas. Ja laitamme housut päälle. Vetän tänne. Ja täällä on sun silmälasit. Juu. Ja nyt mennään aamupäällä. Kiva. Jarrut pois, joo. Juu. Hyvä.